Tällä videolla katsotaan, miten erilaisia maalipurkkeja avataan ja suljetaan. Muista käyttää asianmukaisia suojaimia. Suojaten käyttö on erityisen tärkeää, kun työskentelet liuotinohenteisten maalien kanssa. Painokannen avaaminen. Painokannen avaamisessa voi käyttää siihen tarkoitettua työkalua tai talttapäistä ruuvimeisseliä. Painokannen sulkeminen. Nimensä mukaisesti painokansi painetaan tiiviisti kiinni. Kun kansi on paikoillaan, purkin voi painaa kiinni myös jalalla. Korvakekannen avaaminen. Korvakekannen avaamisessa on hyvä käyttää talttapäistä ruuvimeisseliä. Varo teräviä metallireunoja. Korvakekannen sulkeminen. Paina kansi kunnolla kiinni ennen korvakkeiden taittamista alas. Muovireunuskannen avaaminen. Ensin muovireunus nostetaan ylös, jonka jälkeen kansi avataan. Muovireunuskannen sulkeminen. Kansi painetaan tiiviisti kiinni ja tämän jälkeen muovireunus käännetään alas. Sulje purkit huolellisesti. Kansi ei saa vääntyä avaamisen yhteydessä tai se ei enää sulkeudu tiiviisti. Vetokorkin avaaminen. Nosta vetokorkin korvat ylös, vedä kaatonokka ulos ja kierrä korkki auki. Vetokorkin sulkeminen. Kierrä korkki kiinni ja paina kaatonokka alas. Painokorkki. Nimensä mukaisesti korkkia painetaan alas ja samalla sitä kierretään vastapäivään. Korkki sulkeutuu normaalisti kiertäen.